Erittäin hyvää päivää kaikille. Tässä ollaan pienellä lenkillä. Ja keli on mitä paskin. Mutta ei anneta se häiritä. Lähdetään käymään kaupassa ja katsotaan mitä sieltä tulee ostettua. Tänään ulkona on vähän parempi ilma jo. Ja lupaantui vähän tuossa huomisellekin hyvää keliä. Niin. Ja ylihuomiselle ja vapuksi. Toivottavasti tulee kesäinen ilma. Mielikin pysyisi vähän parempana kuin tuommoisina räntäkeleinä. Majoneesia tehdään tähän näin. Ja ei kuoria, kiitos. Hyvä. Ja niin kuin näitte, niin 2 kananmunaa. Ja sitten pistetään tätä Siciliaa. Sitruuna. Mehu. Pistetään ihan hyvin tätä suolaa. Sitä saa pistää tommosen, sanotaan, teelusikallinen about. Siis nyt kun viimeksi tehtiin majoneesi, niin tehtiin vähän semmonen sinappinen. Enemmän semmonen sinappinen majoneesi, niin nyt ei tehdä. Nyt pistetään ihan vähän tätä meidän sinappia, ei paljon. Ei tuu tällä kertaa sinappista. No niin, elikkä tuollaista tuli. Nytten tehtiin tämä majoneesi vähän sitä varten, että niinku, et pystyttäisiin sitten dippaamaan vähän sipsiä. Elikkä kävin tuossa kaupassa hakemassa poppamiehen sipsiä. Elikkä siinä olisi wasabi sipsi, ginger ja wasabi. Ja sitten oli toi jalapeno sourskriimi. Ja sitten oli tää tulisin chili ja cheese. Tämmöset kävi hakemassa ja sitten taco topping jalapeno cheddar. Tuommoiset käytiin hakemassa, niin vähän maistellaan tässä ja kävin nytte kaupassa eilen huonolla, surkealla kelillä kaupassa hakemassa vähän näitä herkkuja, että me voitaisiin tänään katsoa vähän leffaa kauniimman puoliskon kanssa. Mä veikkaan, että nämä on hyviä leffasipsejä ja tippejä. Elikkä nyt on mulle tämmönen lautanen. Sitten pistetään tohon vähän majoneesia. Siinä on vähän majoneesia. Ja sitten on tätä hot sauce habanero. Tää on 5/10 tuli.
kuivuus, niin sitten sitä laitetaan tähän dippiin silleen sopivasti, että se ui siinä hyvin. Tolle. Näette. Siinä hyvin. Noin. Tex-Mex taco tippi, tipping jalapeno ja cheddar hei erikseenkin, mut sitä pistetään tähän majoneesi joukkoon vähän. Tulee vähän semmonen juustoinen dip. Inkiväärin ja wasabin makuisia ohuita ruisnäksejä. Voi olla aika hyvää. Tällainen vastu. Menee jatkoon. Todella maukas. Vähän semmonen todella mietotulisuus. Sit maistetaan dipin kanssa. Sopii. Yksi vielä. Sitten pistetään vähän niinku tonne laivaan pistetteistä. Mene. Noin. Siellä on juusto. Takota tippin jalapeno cheddarin. Sopii kyllä aika hyvin. Kyllä mä semmonen ketä ei oikein kauheasti kestä noita tulisia, niin toi kinkeri wasabi on todella hyvä siihen. Maukas sipsi. Sitten maistetaan Sitten maistetaan jalapeno sour cream snacksejä. Elikkä tää on vähän saman näköinen tämmönen. Todella hyvä. Onko tää vähän niinku tämmönen ruiskeksi. Sit maistetaan tätä mun dippiä. Hyvin sopii. Sit otetaan tämäkin tuon. Tämäkin vielä ton taco dipin kanssa. Sinne menee taas kyyti.
hyvä toi takodippi. Ai, sieltä tuli kunnon juustoinen pöllähdys. Eli chili cheese snacksi seuraavaksi. Mihin se juuston maku hävisi? Pienoinen pettymys tämä chili ja cheese. Tuli ne on kyllä, mutta juuston maku jää uupumaan. Sitten maistetaan tätä mun tekemää dippiä. Tästä pistetään sitten tätä juuston makua, kun juusto sipseissä ei ole juuston makua. Toi on kyllä. Aurinkoanko paistaa? Elikkä arvostellaan vähän. Inke, wasabi, 4/5. Sitten tää sour cream, onioni. Ehkä mä tykkäsin siitä enemmän, 5/5 näistä. Ja chili ja siis chili ja cheese snacksi. Se oli pettymys. Tulisuuden takia ehkä pelastuu vähän, mutta sitäkin on 3 chilin kuva ja noin mieto. Siitäkin saa vähän miinusta ja kun meinaa mulla on tuolla noin pähkinöitä, missä on 2 chilin kuva, niin nekin on tulisempia kuin tää. Ja sitten chili ja cheese, niin kun ei ole juuston maku oikein melkein ollenkaan, niin vähän sen tulee sieltä semmonen pieni, mutta hyvin pieni, niin 2/5. On ne ihan syötäviä, hyviä, silleen. Mut se mitä toi pussi teksti esittää, niin menee kyllä vähän. En ostais uudestaan enää. Mut ei mitään, hei. Tosta pystyy tilaamaan kanavan. Jos haluaa tilata ilmatteeksi, niin siitä pystyy tilaa, ei maksa mitään, niin jos haluat tukea tätä mun kanavaa, niin 283 tilaajaa tällä hetkellä, niin eiköhän me se 300 saada täyteen tilaajia, niin pikkuhiljaa ja siitä ylöspäin vaan. Pistäkää kanavan tilaukseen, jos tykkäätte katsoa, ja jos haluatte tukea, niin pistäkää tilaukseen. Mutta ei mitään. Kaunista ja hyvää päivänjatkoa kaikille. Se on moro!